Tervetuloa Etelä-Savon vihreän aluevaltuustoryhmän ja Kaakkois-Suomen vihreiden yhteiseen tilaisuuteen Etelä-Savon soten tervehdyttäminen nyt ja tulevaisuudessa. Miten palveluja voidaan turvata, vaikka kaikesta pitäisi säästää? Tällaisten asioiden äärellä olemme tänään täällä Savonlinnassa ja minä olen Tuomo Liljenbäck, Kaakkois-Suomen vihreiden toiminnanjohtaja ja päästäänkin tästä sitten ääneen meidän esiintyjän ja panelistit. Eli täällä meillä esiintyy asiantuntija-alustuksen pitää emerituslääkäri Heikki Pylkkänen ja sitten paneeliin hän osallistuu myöskin tämän alustuksen jälkeen ja panelisteina meillä on täällä Hanna Holopainen kansanedustaja ja valitettavasti Veli Liikanen ei päässyt, mutta meillä on Mikkelin seudun vihreiden puheenjohtaja Leena Kontinen. Ja sitten on aluevaltuutettu Etelä-Savosta Heli Järvinen ja sitten paneelin juontaa meille Marja Estola tuolta Etelä-Karjalan hyvinvointialueen aluehallituksen jäsen. Mutta päästään Heikki ääneen. Ole hyvä. Kiitos kutsusta. Olen Heikki Pylkkänen, 75, eläkkeellä vajaat 10 vuotta. Suurin osa urasta on kulunut Kerimäen terveyskeskuksessa. Siellä sun täällä olen välillä ollut sitten myös paikallisessa sairaanhoitopiirissä. Miksi olen täällä? Heli pyysi minua. Jos tämä mun puheenvuoro menee hyvin, niin voitte kiitellä minua. Jos se menee huonosti, niin tiedätte, ketä syyttää sitten asiasta. Asiantuntijuuteen viitattiin tässä, vaan kyllä tällä hetkellä enemmän kokemusasiantuntija, kuten ajankohtaiset termit kuuluvat. Olen siirtynyt enemmän kuitenkin tuolta palvelujen tarjontapuolelta niiden kysyntäpuolelle ja se lienee nyt aika monessa, kun katson täällä yleisöä, niin varmaan teillä monella samantyyppinen kohtalo on edessä. Asiantuntijuudesta sen verran ihan kommenttina vaan, että tässä koko sote-hommassa on ollut masentavaa se, että asiantuntijoita on kuultu niin vähän. Viittaan tässä esimerkiksi arvostamani Markku Pekurisen kommentteihin, joka oli kuultavana toukokuussa, kun tätä sote-asiaa ja hallituksen budjettia laadittiin. Ja nyt kun lukasin hänen juttunsa tuolta netistä, niin eipä siinä ollut mitään niistäkään asioista huomioitu. Totta kai kaikilla on omat asiantuntijansa nykyään, että joka lähtöhän löytyy mielipiteitä, jos sellaista halutaan. Mä yritän tässä enemmän esittää kysymyksiä kuin vastauksia. Sinne joukkoon varmaan solahtaa kyllä ihan mielipiteitäkin, mutta ajattelen tässä asiaa niin kuin Marx ajatteli, ei Karl, vaan Groucho, kun hän sanoi, että tämä on minun mielipiteeni, jos ei se teitä miellytä, on minulla muitakin mielipiteitä. Tässä otsikko on selvästi niin kuin painotettu Etelä-Savon asioiden hoitamiseen, mutta tässä ei tietysti voi olla koskettelematta niin kuin tätä isoa kuvaa, eli koko maan tilannetta siinä, missä mennään. Ja me tarvitaan tällä hetkellä niin sanottuja hätäratkaisuja, eli sellaista, mitä pitää ja voidaan tehdä nyt täällä ja yleensä hyvinvointialueella tällä hetkellä. Mutta samaan aikaan on aika suuri osa niistä asioista, jotka pitäisi ratkoa, niin ne on valtakunnan tason kysymyksiä hyvin pitkälle. Ja sen takia, jos ajatellaan tätä nykytilannetta, missä ollaan, niin se on kaikille meille tuttu, miksi me olemme tällaisessa hyvinvointialueen jaossa kuin tällä hetkellä. Mennäänkö tästä jollakin systeemillä eteenpäin, joko niin, että rahat loppuu kesken ja tapahtuu uudelleenjärjestelyä siltä pohjalta, vai tehdäänkö se jotenkin suunnitelmallisesti pitemmällä juoksulla, se jää nähtäväksi. Mä lopuksi yritän sanoa jotain siitä, mitä itse olen kuvitellut siitä, että tässä asiassa voisi mennä niin kuin valtakunnan tasolla eteenpäin. Meidän terveydenhuolto on siis selkeästi tällä hetkellä niin kuin toimii kolmessa, tai puhutaan sosiaali- ja terveydenhuollosta. Se on mielenkiintoista, että tämä sosiaali- ja terveydenhuollon integraatiokysymykset on aika vähälle jäänyt nyt tässä koko julkisessa keskustelussa. Sitähän pidettiin sellaisena arvona sinänsä ja tärkeänä asiana, ja varmasti monissa paikallisissa ja alueellisissa kuvioissa on mennytkin eteenpäin, mutta kokonaisuuden tasolla siitä on puhuttu aika vähän. Meillä on julkinen terveydenhuolto, meillä on yksityinen terveydenhuolto ja meillä on työterveyshuolto. Kysymys kuuluu, mitä näille kaikille pitäisi tapahtua suhteessa toisiinsa.
julkisesta terveydenhuollosta me puhutaan kohta varmasti sitten kaikki enemmän tai vähemmän. Mitä yksityiseen terveydenhuoltoon tulee, niin kysymys on varmaan aika pitkälle siitä, että miten se on olemassa oleva instituutio, miten se integroituu tähän järjestelmään ja kuinka paljon se pystyy hallitsemaan sitä, mitä täällä julkisella puolella tällä hetkellä tapahtuu. Onko esimerkiksi sillä asialla mitään merkitystä, että julkinen puoli pyrkii asettamaan ostopalvelua hintakaton? Nyt ostopalveluiden kokonaiskustannukset oli jotain semmoista, oliko ne 10-15% tästä koko potista, mutta se on tietysti merkittävä osa rahaa sekin. Sillä voi olla monenlaisia merkityksiä, miten tähän asiaan suhtaudutaan ja mitä siitä mahdollisesti seuraa. Työterveyshuolto on mielenkiintoinen kuvio. Mitä sille pitäisi tehdä? Yksi näkemys, mitä on esitetty, on se, että sairaanhoito pois työterveydenhuollosta. No tiedätte varmasti, ketkä tätä näkemystä vastustavat. Mitä sitten? Miten se hoidetaan? Nythän tällä hetkellä katsotaan, että työterveydenhuolto paikkaa osittain niitä ongelmia, mitä työssäkäyvän väestön osalta julkisella puolella on. Rahoitusasioista sanon sen verran tässä, että olen ihan samaa mieltä. Olen samaa mieltä kuin Markku Pekurinenkin tässä asiassa, että nyt, jos tästä asiasta meinataan lyhyellä tähtäimellä päästä hyvinvointialueelle eteenpäin, niin on ehdottomasti kyllä kompensoitava tämän käynnistysvaiheen koko problematiikan se rahoitus kertapaukkuna näille hyvinvointialueille. Ei tästä muuten tulla selviämään eteenpäin. Mistä ne rahat otetaan? Yksi lainausmerkeissä hyvä lähde on Sanni Grahn-Laasosen 500 miljoonaa, jotka on tarkoitus siirtää yksityislääkärikorvausten lisääntyneisiin korvauksiin seuraavan 3 vuoden aikana. Mä luen teille tässä pienen pätkän Lääkärilehden pääkirjoituksesta joku aika sitten, jossa päätoimittaja Pekka Nykänen ottaa kantaa otsikolla Suoraan menneisyyteen tästä ehdotuksesta. Tässä näin, että Sanni Grahn-Laasonen arvioi, että noston vaikutus olisi jopa 10-20% jonojen aikuisista. Ehkä näin käy, mutta akuuttien jonotalkoiden ei pidä antaa hämärtää kokonaisuutta. Vaikutukset ovat arvaamattomat. Kuka takaa, ettei raha valu hintoihin? Kuinka moni turvautuu korvaukseen, vaikka ei ole julkisen puolen jonossa? Kuinka paljon työvoimaa siirtyy julkiselta yksityiselle? Ja ennen kaikkea, miksi ohituskaista vain heille, joilla on varaa? Ja tässä todetaan vielä, että yksi taikasana hänen mielestään tähän asiaan on se hoidon jatkuvuus, jota tämä ratkaisu ei ainakaan tule millään tavalla edistämään. Ja ainakin aika merkittävien tutkimusten perusteella hoidon jatkuvuudella on ihan olennainen merkitys myös tuloksiin, eli siihen terveyshyötyyn tai vaikuttavuuteen, mitä tässä pitäisi kuitenkin saavuttaa. Ei meidän tehtävä järjestää vain palveluja, vaan meidän tehtävä järjestää palveluja, jotka tuottaa tuloksia. Yksi kysymys on sitten käyttömaksut, mitä niille pitäisi tehdä. Monessa maassa Euroopassa ei ole käyttömaksuja ollenkaan. Suomessa on, ja ne on mieluummin tässä yhteydessä, missä nyt eletään, niin mieluummin nousupaineisia kuin toiseen suuntaan menossa. Rahasta sitten vielä sen verran, että silloin aikanaan puhuttiin, että tähän maahan pitäisi saada 5 suuraluetta, eli jotka olisi rakentunut yliopistollisten keskussairaalapiirien ympärille, jotka olisi hallinnoinut 5 alueellaan koko tätä sosiaali- ja terveydenhuoltoa, johon ne olisi voitu yhdistää Kelan kuviot myös, jolloin olisi teoriassa, miten se sitten olisi järjestetty, mutta teoriassa olisi vältytty siltä ongelmalta, että Kela maksaa nyt siitä, että ihmiset on jonossa, mistä terveydenhuolto ei joudu maksamaan itse tällä hetkellä. Eli se siirtää tavallaan niin kuin ne kustannukset toiselle osapuolelle maksettavaksi. Ja nyt tämä idea, mitä hellittiin silloin, niin olisi näiden yhteenpano. Ei ole varmaan ihan lyhyen tähtäimen asia tämäkään. Ja se on joka tapauksessa suuri valtakunnallinen asia. No tuosta henkilöstöasioista sen verran sanoisin nyt tässä, että mitä julkisella puolella pitäisi tehdä, jotta henkilöstöasiat saataisiin paremmalle mallille.
tämä henkilöstöongelma ei ole suomalainen ongelma yksinomaan, vaan se on aika monen Euroopan maan ongelma tällä hetkellä ja itse asiassa taitaa olla vähän laajemmaltakin maailman mittakaavassa, miten nämä asiat saadaan järjestettyä. Meidän pitäisi estää porukan pakeneminen näistä julkisista sektorista. Meidän pitäisi saada houkuteltua väkeä, joko sitä, joka on karannut, tai sitä, joka on vasta tulossa ammattiin tai on jo ammatissa jossakin muualla tekemisessä. Pitäisikö meidän järjestää jotain pakottavia toimenpiteitä, joilla pakotetaan väkeä tulemaan? Sellaisiahan on esimerkiksi se, että vastavalmistuneet lääkärit määrätään, niin kuin takavuosina oli, tietyksi ajaksi toimimaan tietyissä tehtävissä tietyillä alueilla tai jotain tämän tyyppistä. Onko tällaisilla ratkaisuilla jotain osaa tämän päivän kuvioissa? Työnjakokysymykset on tietysti tärkeä asia kaiken kaikkiaan. Noin terveyskeskuslääkärinä, kun itse olin silloin Kerimäellä, niin aika paljon tuli käytyä Savonrannalla ja Enonkoskella. Ja siellä oli ilo käydä töissä, koska siellä oli helvetin hyvä terveyskeskusavustaja molemmissa paikoissa, joka oli vuosia asunut. No, Enonkoskella oli alle 2000 asukasta, niin kuin Savonrannallakin, niin voi sanoa, että tunsi lähes kaikki. Mutta idea on myös siinä, että meidän pitäisi pystyä kehittelemään näitä, tai voisimme yrittää kehittää tätä toimintaa niin kuin pienempiin yksikköihin. Eli siellä, missä on pienempi väestöpohja sillä porukalla, joka hoitaa kussakin paikassa, koska se lisää selkeästi tunnettavuutta ja se vaikuttaa aika paljon siihen, miten ihmiset ohjautuu sinne palveluihin ja missä vaiheessa. Ja ketkä on kiireellisimpiä ja ketkä eivät ole kiireellisiä. Tämä hallinnon rakenne sinänsä, en ole nyt perehtynyt tarkkaan ottaen, minkälainen kerrostuma kaiken kaikkiaan tässä esimerkiksi Elosassa tässä hallinnossa on. Mutta päätellen siitä, mitä johtohenkilöiden jutuista tai kommenteista on lehdessä lukenut, niin tulee mieleen, että onhan sitä tainnut olla kohtuullisen paljon sitä hallintobyrokratiaa siellä, koska siitä näyttää se nostettu siellä ainakin parissa puheenvuorossa esille, että sen purkamista tässä ajetaan takaa. Sinänsä aika ongelmallinen asia kaiken kaikkiaan. Johtamista tarvitaan ja integraatio niin kuin erilaisten yksikköjen johtamisen tasolla, mutta mikä siinä on oikea suhde, niin sitä sopii miettiä. Mitäs sitä vielä sitten keksisi sanottavaa? No joo, näistä palvelujen järjestämiset sinänsä, niin se on varmaan nyt lienee aika selvä asia, että koko sen kritiikin ja tilannearvioiden perusteella, niin kaikilla näillä hyvinvointialueilla, niin myös Eloisassa, pitäisi selkeästi priorisoida perusterveydenhuolto. Ja se tarkoittaa sitten, että hinnalla millä hyvänsä siellä sisäisestikin pitäisi pyrkiä sitä puolta kehittämään, koska sieltä se kuitenkin tämä koko hoitoketjujen kokonaisuus lähtee liikkeelle suurimmalla osalla väestöä. Ja se, mikä viittaan tähän tuntemiseen ja tällaiseen asiaan, niin Kerimäellä oli aika hyviä kokemuksia asiasta, jota nimitimme hienosti kysynnän segmentoinniksi. Eli se idea oli se, että meillä oli 1 tai 2 tai 3 sairaanhoitajaa siellä, jotka oli etulinjassa, ja kun ihminen otti yhteyttä, niin hänen tehtävänsä oli ottaa välittömästi kantaa siihen asiaan. Eli miten tänä ihmisen asia hoidetaan. Ei niin, että sanotaan, että meillä on nyt valitettavasti 2 viikkoa ajat täynnä, mutta saatte joulukuun 18. päivä kello 15.00 ajan kysymättä, mistä on kysymys ja niin päin pois, tuntematta ihmistä tarkemmin. Ja tässä oli nyt idea se, että kun otetaan heti kantaa asiaan, niin silloin ehkä on helpompi ohjata ne ihmiset sitten tavallaan sellaisiin odotuspaikkoihin ja jonoihin, joihin se heidän ongelmansa jollakin tavalla sopii. Ja tietysti siihen piti liittyä sitten mahdollisuus kysyä lääkäriltä tai kollegalta tai miten tahansa. Mutta tämän tyyppistä niin kun välittömästi asioihin puuttumista tarvittaisiin varmaan tuolla toiminnallisesti, eikä sen siirtämistä eteenpäin. No sitten tästä digitalisaatiosta ja tietojärjestelmien ja näiden käytöstä, niin tietojärjestelmien nykytilahan tässä maassa näyttää olevan aika ongelmallinen, joku sanoisi surkea, niiden yhteensovittamisen, hinnoittelun ja käytettävyyden osalta. Ja vielä yksi ongelma näyttää olevan se, että me
dokumentoidaan vietävästi tietoa tänä päivänä, jolla osalla ei ole mitään merkitystä jatkossa ihmisten hoidon kannalta, ja silläkin osalla, mikä on, ei välttämättä käytetä sitä hyödyksi. Ja silloin tämän puolen niin kun miettiminen, ja sillä on aika paljon merkitystä tällä asialla, sen hoidon vaikuttavuuden ja terveyshyötyjä ja semmoisten kannalta, niin se pitäisi miettiä aika tarkkaan, että kuinka pitkälle sitä viedään ja kuka sitä tekee faktisesti ja millä konseptilla. Jees. Henry Miller kertoi aikanaan yhdessä kirjassaan, kun hän kirjoitti ensimmäisen kirjansa, niin sitä ei kukaan kustantaja suostunut julkaisemaan, koska se oli yli 1000 sivua ja koska kustantajien mielestä hän yritti sanoa siinä kirjassa kaikki. Ja nyt mulla oli vähän sama ongelma, kun mä rupesin tätä tekemään, että teki mieli sanoa ihan kaikki, mitä tähän asiaan liittyy, mutta sanon vielä pari näkökulmaa tähän, ja että pääsette muutkin sitten ääneen täällä. Eli koko nämä eettiset kysymykset ja tämän tapaiset asiat, kun me puhutaan arvokeskustelusta ja sen tyyppisestä asiasta, niin siitä puhutaan, mutta ei se näytä, tai sanotaanko niin, että se on arvot on ristiriitaisia tänä päivänä selkeästi. Oli ne sitten selvästi esille tuotuja tai pääteltävissä toimenpiteistä. Ja se on tietynlainen ongelma. Se liittyy varmaan nyt siihen kysymykseen, miten valtakunnan tasolla tässä asiassa pitäisi päästä eteenpäin. Ja kyllä mä tässä jälleen mielipiteenäni esittäisin samaa, tai edustan samaa kantaa kuin tämä Markku Pekurinen tässä mitä lueskelin hänen juttujaan, että ei näitä voi niin kuin yhden hallituskauden aikana ratkoa näitä asioita. Tässä maassa tarvitaan ylihallituskautinen parlamentaarinen yhteisymmärrys siitä, mihin päin tätä asiaa viedään. Nyt meillä temmotaan lyhyellä tähtäimellä liian moneen ja liian eri suuntaan ja siitä nähdään nyt, mikä se tilanne tänä päivänä on. Se on tällainen paketti, kun meillä on, ja tämä paketti ei ole paras mahdollinen. Ja vielä yksi asia. Täällä yksi kysymys näkyy kuuluvan, mitä kuulin tuossa, että tulee nuorten mielenterveyspalveluista ja muista. Ja nyt pitäisi muistaa, että terveydenhuolto on terveydenhuoltoa, sosiaali- ja terveydenhuolto on sosiaali- ja terveydenhuoltoa, mutta tarvitaan terveyspolitiikkaa myös. Ja terveyspolitiikan lisäksi tarvitaan yhteiskuntapolitiikkaa, jossa jollakin tasolla nämä terveysasiatkin huomioidaan. Mä otan vain 2 asiaa, jotka on itsellä ollut tässä mielessä. Toinen oli tänään Hesarissa. Äiti kirjoitti lapsestaan, alakoululaisesta, jonka koulupäivä päättyy 12:01 maissa ja iltapäiväksi ei ole mitään touhua. Ja niin kuin tiedetään, niin pienten lasten iltapäivätoiminnan ja toimien järjestäminen tässä maassa on selkeästi kesken. Ja siinä on varmasti niin kuin tyyliin tämmöisiä ennaltaehkäisyn piirteitä tämän tapaisessa toiminnassa ja sen eteenpäin viemisessä. Toinen asia, vanhustenhuolto maksaa entistä enemmän. Välillä poukkaillaan vanhukset kotiin ja välillä pitkälle vietyihin hoitolaitoksiin. Tämmöistä, sanoisiko kevyen tason yhteisasumiskuviota, niin pitäisi varmaan voida viedä myös eteenpäin. Eli siellä olisi eri vaiheissa eri ikäisiä, eri kuntoisiakin ihmisiä siellä samassa ja olisi niin sanotusti, miten nyt sanoisi, yksinkertaisesti yksi pytinki, jossa asuu tietty määrä ihmisiä ja siellä on tietty palvelutaso, mikä niille ihmisille on, jotka eivät tarvitse mitään perusteellista hoitoa, mutta eivät myöskään tarvitsevat jotain. Eli tämmöistä välimuotoista palveluasumista, niin sitä soisi kehitettävän. Ei se ratkaise vanhusten ongelmia, mutta se voi olla yksi osa sitä pakettia, joka vie eteenpäin. No niin, kiitoksia. Ei tainnut kukaan nukahtaa vielä ainakaan. Saanko kiittää sinua ihan ensin? Saisiko sitä antibioottikuurin? Saisiko antibioottikuurin? Täältä oksahintoa ja poskiontelot tulee samalla tavalla kuin silloin, kun kerran soitin mulle, kun oli PC-keskipäässä. Oli siellä kalalla ja turmin sisällä oli apteekissa. Kaikkihan on mahdollista, mutta on niin vaikea enää muistaa, mikä se antibiootti olikaan. Terveystalolle maanantaivat 2 lääkärille yhtä aikaa.
sairaanhoitajalta niin antibioottikuurin kissavaivoihin, vaikka olisi pitänyt hoitaa täällä? No niin, aloitetaan paneelikeskustelu, jossa yleisö saa esittää myöskin sitten kysymyksiä, mutta meillä voisi sitten paneelikeskustelun juontaja Marja ottaa homman haltuun, niin ole hyvä Marja. Joo, kiitos. Mä sen verran nousen, että näette, mulla on siis tää soteliivi päällä. Soteliivi on epäsuhtaisesti epämääräisistä paloista koostunut ja käsiaukotkin on eri kokoiset. Se osoittaa sitä, että kun me yritetään kasata erilaisia elementtejä yhteen, niin ne ei aina satu. Ja mä olen siis eläkkeellä oleva lääkäri Etelä-Karjalan hyvinvointialueen hallituksessa. Ja Etelä-Karjalassa me painimme tämän rahaongelman parissa niin kuin joka puolella muuallakin hyvinvointialueella. Ja ensin meillä oli 60 miljoonan säästötavoite ja sitten yllättäen viikon sisällä tästä niin saimme kuulla, että meidän säästötavoitteemme onkin 120 miljoonaa. Ja mitenkä sitten täällä alueella? Kuka panelisteista haluaa vastata? No mä oon siis Eloisan hallituksen tällä hetkellä varajäsen, mutta olen tässä talousarviokeskustelussa mukana, koska varsinainen jäsen on koko ajan siinä esteellinen. Voin sanoa, että Eloisan osalta tilanne on se, että säästötavoite, jos haluttaisiin niin kuin päästä nenä pinnan päälle silloin vuoteen 2026 mennessä, niin kuin mikä on valtion tahto, niin pitäisi nyt heti saada umpeen 50 miljoonan euron alijäämä. Ja se tarkoittaa käytännössä sitä, että kun Eloisalla on tällä hetkellä 7000 työntekijää sote- ja pelastuspuolella yhteensä, niin näistä 7000 2000 pitäisi irtisanoa, jotta me saataisiin 50 miljoonan euron säästöt. No jokainen ymmärtää, että tämä on ihan puhdasta bluffia, eikä tietenkään tällaista voida tehdä, mutta se kuvaa vähän sitä tavoitetasoa, joka meillä on tällä hetkellä. Joo. Entäs seuraava? Joo, siis mä oon kans on Etelä-Savosta, eli Mikkelistä, eli samalta alueelta, että tässä Heli vastasi näistä. Kumppaat Heliä? Niin, tietenkin. Ja itse en ole, täytyy sanoa, että en ole siis aluevaltuutettu, mutta olen muuten tässä edustamassa sitten Mikkeliä ja Etelä-Savoa. Ja Hanna mutta ikävä on, että on tällaiset luvut meillä, mutta ehkä nyt jo voin sanoa, että minusta kanssa niin se täytyisi, tai että ei tästä muuten päästä eteenpäin, kuin että valtio todella puuttuu siihen kuiluun, mikä nyt on tuon rahoituksessa. Mutta Etelä-Karjalaan sitten takaisin. Niin. No siis joo, tämä tilannekuva on tietysti täältä alueiden näkökulmasta aika lailla sama kaikkialla. Että ollaan niinku ihan mahdottoman tehtävän edessä ja kyllähän tässä niinku katse kääntyy sinne Petteri Orpon johtaman hallituksen suuntaan, että mun oma mielipide on se, että ei tässä pitäisi lähteä näitä leikkauksia tekemään, koska sit siinä on vaarana, että romutetaan niin kuin meidän terveydenhuoltojärjestelmä siis ihan totaalisesti. Sen sijaan, että hoidettaisiin niitä ongelmia, jotka jo on, niin sitten tullaan vakavoittamaan sitä niin paljon, että en tiedä, pystytäisikö sitä enää korjaamaan, koska siis henkilöstö, jos irtisanotaan ja heistä päästetään irti, niin sitä ei pysty ratkaisemaan enää. Mutta toistaiseksi ainakin tämä viesti on kaikunut kuuroille korville sinne hallituksen suuntaan, että se on kai laskennallisesti noin miljardin luokkaa se alijäämä per vuosi, joka siis koko tässä meidän sote-järjestelmässä on, mikä johtaa nyt siihen, että se pallo on heitetty sinne alueille, jotka nyt painii siis, niin kuin Heli sanoi, se on käytännössä mahdoton tehtävä. Mutta toistaiseksihan tässä ei ole sellaista vuoropuhelua, että ministeriö vaatii näitä alueita tekemään näitä tasapainotussuunnitelmia, jotta sitten toivottavasti he siinä kohtaa toteaa, että no emmehän me näin paljon halua meidän sote-järjestelmää niin kuin romuttaa, ja sitten se päätyy ehkä sit toivottavasti siihen, että sitä rahaa sitten lisää myönnetään, mutta eihän tässä ole mitään järkeä.
tuolla on aika paljon, siis olen itse tosiaan eduskunnassa käynyt näitä keskusteluja, niin siellä on nyt toistaiseksi ollut niin vaikea hahmottaa sitä tilannetta tässä alustuksessa hyvin, kuvasit sitä, että pitäisi ensin löytää semmoinen parlamentaarinen näkemys. Meillähän vertaan sitä itse, jos sopii tämmöinen lyhyesti tässä vähän avata, että olen itse tuolla muun muassa puolustuksen kanssa tekemisissä tuolla valiokuntatyössä. Ja meillähän on niin kuin tämän puolustuksen ja turvallisuuden näkökulmasta sellainen tilanne, että tehdään niin kuin parlamentaarisia selontekoja, jossa ensin luodaan yhteinen ymmärrys tilanteesta ja sitten kaikki ryhmät ikään kuin sitoutuu siihen, että millä toimilla sit päästään tavoitteisiin, jotka yhdessä on määritelty. Nyt tämän soten osaltahan se ongelma on jo se, että tässä on niin kuin kiista siitä lähtötasosta. Eli ei olla edes päästy sopuun missään vaiheessa niistä summista, mitä niin kuin sieltä järjestelmästä puuttuu, puhumattakaan siitä, että olisi niin kuin tehty yhteinen visio siitä, että mihin suuntaan tätä halutaan viedä. Ja tämä on niin kuin mun mielestä se ongelma tällä hetkellä, että ei ole sitä yhteistä tilanneymmärrystä, ja siitä johtuu oikeastaan kaikki tämä haaste. Mutta se on totta kai niin kuin nykyhallituksen ihan pakko sit lähteä tätä ratkomaan. Tämä tämmöisenä alustuksena. No, haluatko puheen jälkeen vielä kompata tätä, vai oliko se jo oikeastaan tässä esipuheessa sanottu, että tämä sun kantasi tähän säästötavoitteeseen? Joo, siis mahdotonhan se on mennä tällä tavalla eteenpäin ilman, että siitä tulisi todella sellaisia ratkaisuja, jotka on vaikea korjata myöhemmin. Ja sen takia tietysti niin olettaisi ja toivoisi, että koska voi kuvitella, että hallituspuolueiden kannattajiakin tämä koskee aika läheisesti tämä asia, mutta politiikassa taitaa paine kansasta poliitikkoihin kuitenkin olla vaalien ajankohtaa lukuottamatta hieman heikonlainen. No Helillä on jotain lisäkommentteja. Niin, että kyllähän meillä on paljon asioita myös, jossa me voidaan säästää. Se yksi ongelma, jota tässä uudistuksessa ei ole otettu huomioon, on se, että me ei voida niin kuin lähteä nyt puhtaalta pöydältä, vaan me lähdetään ikään kuin niistä vanhoista emmeistä rakentaa jotakin uutta. Ja se esimerkiksi Etelä-Savon osalta tarkoittaa sitä, että meidän pienessä maakunnassa on 190 sote-toimipistettä. Siis 190. Ja jos täällä on reilu 100 000 ihmistä, niin jokaisen on helppo ymmärtää, että on se aika paljon. Ja me lähdetään siitä, että seinistä kannattaa säästää mieluummin kuin siitä varsinaisesta palvelutasosta ja ihmisistä. Ja se ei tarkoita silti sitä, että tarvitsisi lakkauttaa ne vanhat terveyskeskukset tai ne terveyskeskuspalvelut. Mutta kyllä pitää ihan avoimesti sanoa, että jos me ajatellaan tämän alueen terveyskeskuksia, niin esimerkiksi siellä meidän rakkaalla Kerimäellä, niin kyllä se aika suuri se rakennus on nykyajan palveluita ajatellen. En halua romuttaa palveluita, mutta pitää rohkeasti miettiä, että minkälaisissa tiloissa jatkossa ne palvelut saadaan järjestettyä. Ja sitten mikä on yksi säästökohde, mikä on toiminut nyt jo hyvin, ja se on tämä palveluiden digitalisaatio. Et vaikka se sanana kuulostaa kammottavalta, ja vaikka heti kun sanan digitalisaatio sanoo, niin nousee aina 10 ihmistä hyppää pystyyn ja sanoo, että juu, mutta kun lähipalveluita tarvitaan, näin tarvitaankin. Mutta se, että me ollaan jo tähän mennessä tässäkin maakunnassa, jossa meillä asuu Suomen pienituloisimmat, vähiten koulutetut, vanhimmat, sairaimmat ja nopeimmin vanheneva väestö, tarkoittaa siis sitä, että kaikki vanhenee vuosi kerrallaan, mutta se tarkoittaa sitä, että meiltä kun nuoriso muuttaa pois, niin tavallaan jäljelle jäävien keski-ikä kasvaa. Siitä huolimatta jo tässä vaiheessa 30% ensiyhteydenotosta terveydenhuoltoon on onnistuttu digitalisoimaan. Ja tavoite valtakunnallisesti on 50%, ja mä uskon vahvasti siihen, että siihen 50% päästään, jos meidän maakunnassakin jo vajaassa vuodessa on päästy 30%. Ja aika vähän niistä 30% on joutunut sitten ottaa jatkoyhteyttä muuta kautta. No, meillä oli yleisökysymys myös. Pellervo Kokkonen Savonlinnasta. Hei kaikille.
Ja Heliä täytyy kyllä kompata, että ihmettelen siis kommenttina tuohon, että digitalisaatio, että ihmettelen, että miksi sitä täytyy vastustaa, jos niin kuin puolet saa niin kuin riittävän palvelun sit sen kanavan kautta. Niin miksi niiden, jotka eivät koe saavansa riittävää palvelua, niin pitää ruveta vastustamaan sitä, että ne, jotka saa, niin sais sen palvelun. Mutta ehkä se nyt menee ohi. Mutta semmoinen kysymys, kun tässä on nyt asiantuntemusta paikalla, niin mitä on ihmetellyt hirveästi, niin että en minä kyllä muista, että koskaan olisi niin kuin tavallaan tämmöisestä palvelutason määrittelystä tai palvelulupauksesta lähtien käyty keskustelua terveydenhoidosta. Että aina niin kuin puhutaan niistä rakenteista ja eihän ne nyt niin kuin voi sanoa ihan tämmöisenä suht tavallisena ihmisenä, että ei ne rakenteet kiinnosta yhtään, mutta poliitikot ei halua mistään muusta puhuakaan, vaikka kuitenkin äänet saavat ihan tavallisilta kansalaisilta. Kommentoikaapas tätä, jos tulee jotain mieleen. No siis mun mielestä tämä on just se ongelma, että kun tässä sote-uudistuksessa sitä tehtiin niin kauan, niin se jossain vaiheessa muuttui semmoiseksi rakenteista keskusteluksi, kun tavallaan se alkoi mennä siihen, että millä vaihtoehdolla tässä pyöritään. Siitä putosi pois se koko sen sote-uudistuksen se tarkoitus ja just se tavoitteiden määrittely. Että ikään kuin se muuttui itsetarkoitukseksi se rakenteiden muuttaminen. Nyt meidän pitäisi aika nopeasti päästä pois siitä, mutta se ongelma on se, että nyt se pallo on heitetty sinne alueille, joille sanotaan, että ratkaiskaapa tämä, kun se pitäisi tulla sieltä niin kuin valtakunnallisesti niin päin, että kun nyt tämä menee niin päin, että se valtio rahoittaa, mutta valtio on myös suitsinut ne alueet, että siellä ei ole oikeastaan yhtään päätäntävaltaa. Eli kaikki suunnitelmat pitää hyväksyttää ministeriössä, mikä aiheuttaa sen, että tämä ongelma on siirretty sellaisille toimijoille, jotka ei pysty sitä ratkaisemaan. Eli siis sanotaan, että no karsikaapa, säästäkääpä, mutta siellä ei pystytä tekemään, koska siellä ei ole niin kuin oikeastaan pystytä. Ei voida esimerkiksi sanoa, että hei, meillä olisi tällainen suunnitelma, että vaikka 5 vuoden sisällä pystyttäisiin niin kuin niitä rakenteita uudistamaan, että saadaan parempaa palvelua, niin ministeri sanoo, että tässä on 3 vuotta aikaa eikä yhtään enempää, että alijäämä. Niin, että tämä on niin kuin se ongelma, mutta me niin kuin, siis tämä näyttää tällä hetkellä ihan mahdottomalta ratkaista siis näillä. Mutta pakkohan siinä täytyy sit tulla se muutos, että jossain vaiheessa ennen kuin ne palvelujärjestelmät tästä niin kuin romahdutetaan, niin sitten, mutta minun mielestä näitä alueilla pitäisi nyt jotenkin, mitä sen sanoisi, että korrektisti, siis joku tällainen kapina tai joku muu tähän nyt pitäisi saada siis niin vahvasti, että ihan pääministeri joutuu ottamaan kantaa, että todellako haluatte, että teemme nämä niin kuin henkilöstöleikkaukset, koska ne on ainoita, mitä nopealla aikataululla voi tehdä. Rakenteiden uudistaminen on pidempi. Puhuuko se valtuusto muusta kuin terveysasemien säilyttämisestä? Niin, jos saa tähän vastata, kyllä puhutaan paljon, oikeastaan siitä puhutaan todella vähän näistä terveysasemien säilyttämisestä. Kyllä tämä talous isossa kuvassa on se, joka puhuttaa. Ja mä oon itse sanonut omana mielipiteenäni, kannattaa muistaa, olen ainoa edellisestä vihreästä eduskuntaryhmästä, joka ei kannattanut tätä uudistusta ja joka järjestelmällisesti äänesti tätä uudistusta vastaan, koska asiantuntijoiden mukaan tässä tämänkaltaisessa uudistuksessa ei ollut järkeä, mutta niin kuin Heikki sanoi, niin asiantuntijoita ei kuulu. Se ei myöskään ollut vihreän puoluelinjan mukainen. Meillä lukee puolueohjelmassa, että me tavoitellaan järjestelmää, jossa on korkeintaan 12 aluetta ja tarvittaessa vähän isommalla tai useammalla alueella voidaan lähteä. Mutta tähän kohtaan, että jos säästetään, niin kyllähän se inhorealistinen kuva on sitten se, että ihan prioriteetti on se, että lakisääteisistä palveluista ei voida säästää, niitä ei voida lakkauttaa. 2 muuta periaatetta mun mielestä olisi se, että meillä ei ole mitään järkeä lakkauttaa sellaisia palveluja, joiden ongelmien hoitaminen myöhemmin jollain muulla tavalla tulee kalliimmaksi. Koska sehän on vähän sama kuin pissiä housuunsa pakkasella. Jokainen ymmärtää, että ei siinä vaan ole järkeä. No sitten se 3. periaate on se, että musta siinäkään ei ole järkeä, että jos me yritetään saada valtavia sote-säästöjä sysäämällä ne kulut vaan jonnekin muualle. Eli sysäämällä ne vaikka nyt niille
harvaan asutun seudun asukkaille, jotka joutuu kulkemaan valtavia maksuja, sotekyytejä, kelakyytejä, tai asukkaille, jotka joutuu käyttämään jotain kalliita yksityispalveluita, niin jokainen ymmärtää, että ei siinäkään ole mitään niin kuin kovin järkevää suuntaa. No niin, se joo. Joo, se oli varmaan silloin heti alkoi kuulostaa, että jos sanotaan, että okei, se kuulostaa, että on tosi paljon niitä palvelupisteitä, mutta ne on todellakin tarpeeseen tässä maakunnassa ja meillä, koska on niin paljon just ikääntyneitä ja palvelutarvitsijoita ja siitä on noussut ihan tosi valtava huoli sitten, kun niitä on uhattu lakkauttaa ja se on ollut oikein kansanliike, että niitä pelastetaan, että silleen kyllä se on ihan hyvä, että puhutaan valtuustossakin niistä, eikä toki ei tietenkään pidä puhua vaan niistä lähiterveysasemien säilyttämisestä, mutta se on niinku oikeasti sellainen tosi tärkeä ja sitten sillä, kuten Helikin tuossa nyt kuitenkin sanoit, että niillä on niinku sitten kauaskantoiset niinku seuraukset, jotka on sitten paljon kalliimpia kuin jos säästetään näistä peruspalveluista, jotka on lähellä ja jotka on oikeasti niistä tulisi ne on niin kuin ihan absurdeja ne kustannukset, mitä niistä tulee sitten, kun siirretään kauemmaksi näitä palveluja ja niistä kärsii just ne eniten, joilla on eniten tarvetta niihin ja joilla on vähiten resursseja. Aihetta. Meillä on muutama yleisöltä tullut kysymys etukäteen, jolta on Tuomolla. Heikillä oli. Täällä siis, että kuuluu ääni. No kyllä kuuluu, mulla on kova ääni, se on matala. Eikä tää sotkee minun, kun mulla on tosiaan se poski on siellä. No Heikillä oli vielä kuulemma tähän, oliko sulla tähän? Niin, tästä tilakysymyksistä ja palvelupisteistä, niin siinä mielessä Heli olet ihan oikeassa, että tämä tilojen käyttö, niin vaikka se onkin kaiken kaikkiaan ei ratkaise tätä ongelmaa, niiden poisvienti, mutta että se mikä pitäisi tietysti tehdä on se, että katsomme oikein kriittisesti kaikkea uudisrakentamista näillä alueilla. Mua oikein säälitti, kun mä kävin tässä yksi päivä itse terveyskeskuksessa täällä, kun katsoin tätä kansalaissalia, joka tänne on rakennettu, niin okei, ei pidä lillukanvarsiin tarttua yksi iso huone, ei kaada niin kuin kustannuksia eikä nosta niitä älyttömästi, mutta meillä on tämmöistä mahtipontista tämä rakentaminen, kun menee johonkin ulkomailla, vaikka Iso-Britanniaan, jos on aika paljon tullut käytyä, niin aika paljon vaatimattomammissa ulkonaisissa puitteissa asioita hoidellaan siellä kuin mitä täällä meillä, että kyllä näillä tilakysymyksillä pystytään jotain tekemään. Sitten on kokonaan toinen kysymys, että me tulee älyttömästi tyhjää tilaa, mitä maksaahan sekin jotain jollekin tässä maassa, kun ne jätetään käyttämättä. Ja tästä palvelupisteiden asiasta, niin mä yritin tuossa sanoa omassa puheenvuorossa sitä, että mä kannatan pienissä yksiköissä toimimista. Ja se ei tarkoita sitä, että ne pienet yksiköt, ne voi olla hajasijoitettuja myös ne asiat, koska nyt tämä kuuluisa digitalisaatio mahdollistaa eri tavalla yhteydenpidon myös palvelun tarjoajien kesken. Ja en pidä hyvänä ajatuksena sitä, että kaikki kootaan niin kuin kauas johonkin samaan yksikköön, vaikka ne olisi sielläkin hajautettu. Se on eri asia, kun ne on siellä paikan päällä. Ja kysymys ei ole nyt terveysasemasta, vaan kysymys on paikallisesti annetuista lähipalveluista. Ja niiden turvaaminen, erityisesti perusterveydenhuollon puolella, tulee olemaan kynnyskysymys tulevaisuudessa. Erikoissairaanhoidon kustannukset, lääkehuollon kustannukset ja vanhustenhuollon kustannukset nousee koko ajan. Perusterveydenhuollon kustannukset on pysynyt samalla tasolla suhteessa näihin tässä viimeiset vuodet. Ei tämmöinen tilanne voi jatkua, koska nämä 3 ensiksi mainittua tulee niin kuin koko ajan lisääntymään, jos ei täällä alapäässä tehdä mitään. Tämän ketjun alaosassa, niin se kertautuu sinne ennemmin tai myöhemmin sinne ylöspäin myös. Arvon panelistit, minulla on sellainen tunne, että meillä kaikilla on sama käsitys siitä, että tässä on tiettyjä ongelmia tässä koko rakenteessa ja perusterveydenhuolto on se meidän kivijalka. Mutta meillä on muitakin asioita miettiä kuin tämä terveydenhuolto, koska tähän liittyy sosiaalipuoli, tähän liittyy pelastuslaitos. Siis Etelä-Karjalassa pitäisi lopettaa keskussairaala ja 7 kertaa pelastuslaitos, jotta me saataisiin se rahasumma kokoon, mikä meillä
meillä vaaditaan niin kuin säästämään. Mutta meillä oli nuorisosta kysymyksiä, meillä oli muuta, me voidaan palata tähän, niin kuin, joka meitä kaikkia niin kuin kiinnostaa, mutta jos mennään näitä muita asioita välillä, niin jos sallitte, niin Tuomo kysyy niitä teiltä. Joo, tosiaan ennakkoon oli mahdollista ollut lähettää kysymyksiä panelisteille ja täällä oli tosiaan tähän kiinteistöpuoleen ja rahoitukseen liittyviä, mutta jos mennään niihin ehkä mahdollisesti myöhemmin, niin tämmöinen kysymys oli esitetty, että miten näette nuoriso- ja kulttuurityön merkityksen mielenterveysongelmien ennaltaehkäisyssä? No niin, Heli, aloita vaan. Joo, näen sen todella tärkeänä. Ja tässä tullaan sitten heti suoraan yhteen ongelmapisteeseen siinä, että mikä kuuluu hyvinvointialueen velvollisuuksiin ja hoitoalueeseen ja mikä ei kuulu. Ja nythän kulttuuri nimenomaan on sellainen, joka ei kuulu. Tässä tullaan myös isoon rahoitusongelmaan. Eli tämä sote-rahoitus Suomen maassa on tällä hetkellä sillä tavalla pahoin ongelmallinen, että hyvinvointialueet saa rahaa sairastavuudesta, ei terveydenhoidosta. Eli mitä terveempiä me ollaan, sitä vähemmän rahaa tulee. Mitä enemmän me sairastetaan, sitä enemmän tulee rahaa. Ja se tarkoittaa toisinpäin käännettynä myös sitä, että hyvinvointialueet ei saa rahaa mihinkään ennaltaehkäisyyn. Eli ne ei saa rahaa juuri tähän, että me yritettäisiin pitää meidän nuoret mielenterveydeltään hyvässä kunnossa ja fyysisesti hyvässä kunnossa, vaan rahaa tulee vasta sen jälkeen, kun ne on rapakunnossa ja tarvii niitä kalliita hoitoja. Mutta erittäin tärkeitä asioita ja varmasti näitä yhtymäpintoja eri asioiden välillä ja yhteyksiä, etenkin tämän rahoituksen osalta, niin pitää miettiä uudelleen. Joo, Hanna. Joo, kiitos. Tämä oli hyvä kysymys, koska siinä tunnistetaan juuri se uusi ongelma, mikä meillä on. Eli kun aikaisemmin, kun ei ollut tätä integroitua sosiaali- ja terveysjärjestelmää, niin meillä oli näitä rajapintoja, joiden yli on niin vaikea koordinoida sitä kokonaisuutta. Nyt on tietenkin oltava tarkkana, että kun nyt on ikään kuin uusi rajapinta, joka on nyt nimenomaan näiden kuntien vastuulla olevien kulttuurin ja sitten vaikka just nuorisotyönkin osalta, ja sillä on kuitenkin liittymäpinta tähän hyvinvointiin ja terveyteen, että kuinka niin kuin edelleenkin katsotaan, että se kokonaisuudessa nämä tukee toisiaan, ettei sitten ole niin, että tämäkään asia ei ole niin kuin kenenkään vastuulla. Et siihen pitää erikseen kiinnittää paljon huomiota, ja se varmaan eri hyvinvointialueilla on rakennettu vähän eri tavalla. Sillä oli joku hieno nimikin, tämä yhdyspintarajatyö tai joku tällainen, mikä lainsäädännössä tulee sellainen velvoite, että kuntien ja molempia velvoitetaan hoitamaan nämä asiat. Mutta sillä ei ole niin merkitystä, jos ei ole oikeasti tahtotilaa katsoa sitä kokonaisuutta, koska siellä rahoituksessa on pieni osuus sekä kuntien puolella oleva rahoituksessa että siellä hyvinvointialueen rahoituslaskelmissa siihen hyvinvoinnin ja terveyden edistämiseen. Vihreiden tavoitehan oli, että tämmöinen niin sanottu hytekerroin olisi paljon suurempi kuin mitä se nyt siellä mallissa on. Siitä tulisi se kannuste, se olisi vähän niin kuin korvamerkitty, ja tälläkin hetkellä on korvamerkitty just siihen työhön, jolla pystytään tekemään tätä hyvinvoinnin ja terveyden edistämistä ilman, että se on sidottu suoraan siihen, kun niitä ongelmia jo on. Mutta että meidän pitää niin kuin ihan tietoisesti tehdä töitä sen eteen, että tämä toteutuu. Ja kunnat, täälläkin on moni yleisössä sellaisia, jotka on kuntapäättäjinä, niin se täytyy muistaa, että se hyvinvoinnin ja terveyden edistäminen on edelleenkin yksi kuntien vastuulla oleva tehtävä. Eli tässä ei saa syntyä sellaista vaikutelmaa, että hyvinvointialueet nyt vastaisivat pelkästään siitä ihmisten hyvinvoinnista, vaan se on edelleenkin keskeistä. Toinen yhtymäpintahan on siellä koulupuolella. Lasten ja nuorten osalta on niin kuin paljon asioita, jotka heidän arjessaan pitää toteutua siellä koulujen puolella, ja se yhteistyö sen oppilashuollon ja kuraattoreiden ja kouluterveydenhoitajien ja sitten sen opettajien ja se kouluarkeen vaikuttavien toimijoiden kesken pitää toimia. No niin. Joo, ja siis kulttuurihan on ihan niin kuin elintärkeä hyvinvointitekijä, ja sitten nuorisotyö on myös todella tärkeä, ja se on osoittautunut ihan konkreettisesti esimerkiksi noiden koulunuorisotyöntekijöiden työssä, että miten päästään niin kuin oikeastaan jo ennen, jos voi niin sanoa, että ennen kuin ongelmia syntyy, niin jo niihin ituihin niin kuin päästään käsiksi. Ja sitten kuitenkin ei ole mitään
mikään superkallis menetelmä ja se on tosi hyvä, että Mikkelissäkin on siihen nyt sitten havahduttu silleen, että saadaan muutamia niin kuin vakinaistettua tällaisia, mistä on todella hyviä kokemuksia ja mitä kaikki kiittää. Että tämä nyt on yksi pieni esimerkki, mutta jos tästä jotain valoisiakin näkymiä johonkin päin tästä sinänsä raskaasta sote-keskustelusta voi niin kuin poimia, niin Imatralla oli semmoinen koulupsyykkarimalli, että meillä oli tämmöisiä psykiatrisia sairaanhoitajia, 1 per koulu. Ja se nyt sitten, kun tuli tämä hyvinvointialuesysteemi, niin se valitettavasti romuttui. Mutta ne jonkin verran jalkautuu nyt koululle, mutta huomattavan paljon vähemmän kuin mitä ennen. Mutta sen sijaan meillä suunnitellaan tämmöistä Islannin mallia, eli ja Islannin malli nuorisokasvatuksessa on se, että koko kylä kasvattaa. Siis meidän lapset on meidän kaikkien lapsia ja meidän pitää aikuisina pitää huolta niistä. Mites Etelä-Savossa, onko täällä suunnitteilla tämmöistä, että niin kun yritetään saada koko jengi mukaan kasvattamaan lapsia? Voin sanoa, että tällä hetkellä sellaista suuntaa ei ole tai tavoitetta ja en tiedä oikein, voiko tätä sanoa edes ääneen, mutta kyllä keskustelussa on enemmänkin ollut se, että kun meillä väestö vanhenee niin nopeasti, niin jos joku erityinen vastuualue pitää ottaa, niin se on sitten se vanhenevan väestön palvelut. Ja mä ymmärrän hyvin ongelmallisuuden, koska aina kun jollekin kumarrat, niin jollekin toiselle pyllistät. Ja tämä ei tietenkään meidän niin kuin nuorisolle ole mikään hyvä uutinen. Sinänsä kovin arvostettava ja ymmärrettävä ratkaisu kuitenkin tässä vanhojen ihmisten maakunnassa. Joo, kiitos. Tämä on niin kuin tosiaankin useasti tämä on näin, että totta kai näiden hyvinvointialueiden budjeteista meidän näissä ikääntyvissä kaikissa maakunnissa ja Kaakkois-Suomessa iso osa menee niihin vanhuspalveluihin. Mutta sitten sen rinnalla mä ajattelen, että on kyllä tärkeää pitää huolta myös siitä vähenevästä määrästä nuoria ja lapsia, koska nythän se pelko on se, että meillä on siis koko Suomessa se tilanne, että nämä ikäluokat on niin pieniä, että niin se on tietenkin inhimillisestä näkökulmasta tärkeää, että kaikista pidetään huolta, mutta siis ihan tämän meidän kansantalouden ja meidän tulevaisuuden kannalta on aika kestämätön se näkymä siitä, että jo 10% meidän nuorista kärsii mielenterveysongelmista jo siinä vaiheessa, kun he vasta niin kuin opiskelee peruskoulussa tai sitten toisella asteella. Ja meidän pitäisi kyllä pystyä paremmin ratkaisemaan tämä. Ja siihen meillä niin kuin on nyt ajatus ollut, muistan, että ainakin 10 vuotta on puhuttu siitä, että koska lasten ja nuorten määrä vähenee, niin se rahoitushan perustuu siihen lukumäärään. Mutta nyt meillä ehkä pitäisi pystyä katsomaan sitä valtakunnallisesti niin, että todellisuudessa ne tarpeet siellä on hyvin polarisoitunut, että siellä on hyvin paljon niin kuin semmoisia lapsia ja nuoria, joiden pitäisi saada sitä apua ja tukea ajoissa, koska sitten se hinta yhteiskunnalle siitä, että nämä lapset ja nuoret syrjäytyy, niin se on aivan valtava. Et meidän pitäisi pystyä niin kuin purkamaan tätä tarvetta hyvin paljon paremmin ja tarjoamaan sitä apua. Ja se ei saa niin kuin pelkistyä sit missään tapauksessa siihen, että että jos vaikka varhaiskasvatuksessa havaitaan, että siellä on jo lapsia, joilla on niin kuin erilaisia haasteita, niin kenelle se sitten kuuluu niihin haasteihin tarttua siellä varhaiskasvatuksessa vai sitten miten se viesti menee hyvinvointialueen niihin tukipalveluihin. Ja tämä on niin kuin kyllä meidän tulevaisuuden kannalta sama kohtalon kysymys, vaikka totta kai tässä hetkessä meillä niin kuin on aika paljon painetta myös siellä vanhuspalveluissa. Mun mielestä tämä pitäisi niin kuin olla meidän kaikkien niin kuin yhteinen huoli. Joo, sanon vielä nopeasti tuosta, että haluan, että niin kuin tietysti kaikki haluaa, että katsotaan, tai kaikkien etu on se, että ajetaan kaikkien etua, kaikin ikäisten etua. Ja sitten ehkä voisi alkaa puhua niin kuin on jossain toivottu, että ei puhuttaisi aina tästä vanhenevasta ja sellaisesta että ihmiset tulee jotenkin taakaksi, kun vanhetaan, vaan jos käännettäisiin, se ei muuta sitä ongelmia eikä muita, mutta ehkä se vähän niin kuin
jotain asennetta muuttaa, että puhuttaisiin pidemmän eliniän miten se nyt sanotaan, että ikään kuin äsken mä muistin, mutta se on siinä on ihan sellainen käsite, että pidemmän eliniän yhteiskuntia ollaan nyt tai näin. Että ei silleen, ehkä sekin vaikuttaisi siihen, että ehkä niitä ratkaisujakin tulisi paremmin, jos oltaisiin tälleen vähän, että pidempi elinikä kuin se, että vanheneva ikääntyvä sellainen sairas ja kurja. Joo, en tiedä, ei se ole sanosta kiinni, mutta kuitenkin. Meillä on yleisökysymys. James vie mikrofoni. Joo, kiitos. Minäkin olin pitkästä aikaa niin ihan ehdokkaana sinne valtuustoon ja sitten mietin, että että löytyisikö tuohon jotain nyt niinku uutta kulmaa tähän hyvinvointialueiden niinku, toimintaan. Niin minulle valkeni kyllä siinä semmoinen asia, että ja minkä halusin nyt vielä kysyä, kun tässä on 2 hyvinvointialueen ihmisiä paikalla, että kun esimerkiksi Etelä-Savossahan se on niin kuin maakunnan suurin toimija, että ei ole mitään yritystä eikä yhtään mitään, mikä tulisi niin kuin lähelle. En tiedä, onko sähköyhtiö lähellä sitten, ei ole. Mikä ehkä vihreiltä ei pitäisi mennä ohi, niin on se, että jos me toivotaan jotain kestävää kehitystä täällä maakunnassa, niin se on aivan avaintoimija se hyvinvointialue. Ja en minä nyt ole kyllä keltään kuullut sitä, että keskustelua siitä, että miten se hyvinvointialue tukee sitten näitä Agenda 2030 YK:n kehitystavoitteiden toteutumista. Ja kun kuuntelee tätä keskustelua, niin nehän itse asiassa nämä niin kuin eri alueet kaikki niin kuin liittyy siihen, että miten pitäisi kokonaisvaltaisesti sitä niin kuin hyvinvointia ja kestävää kehitystä edistää. Ja kyllä siihen sitten liittyy tietysti nämä ekologisetkin tavoitteet. Plus sitten se, että jos tänne halutaan Etelä-Savon raukoille rajoille niin rekrytoida ihmisiä, niin sit pitäisi kyllä hyvinvointialueen myös ottaa kanta tähän tutkimus-, kehitys- ja innovaatiotoimintaan, että täällä olisi jotain semmoisia kiinnostavia tarttumapintoja niin kuin nuorille ammattilaisille ja osaajille. Ja meillähän olisi niin kuin kruunupuistoa ja muuta, joissa on ihan huippuosaamista ja valtakunnallisia markkinajohtajina toimivia firmoja sitä kautta, joiden kanssa voitaisiin rakentaa sitä TKI-toiminnan yhteistyötä ja vetovoimaa, mutta tietysti niin aikahan on nyt varmaan mennyt sitten tulipalojen sammuttamiseen tässä alussa, mutta tämmöinen kysymys. Jos saan vastata sen verran, että silloin kun ei ollut vielä hyvinvointialuetta, oli vain Eksote, niin mä tappelin Eksoten johtajan kanssa siitä, että kun ihmisiä kuljetetaan Parikkalasta Lappeenrantaan, niin se tie kuluu, auto kuluu, bensaa menee, ihmisten aikaa menee, niin johtaja sanoi, että ei ole Eksoten asia miettiä tiestön kuluma. Pitää miettiä, että jos se Parikkalassa maksaa 5 euroa ja keskussairaalassa 2 euroa, niin silloin tehdään näin. Ja tämmöiseltä pohjalta me ollaan ponnistettu ja meillähän on tällä hetkellä olisi hauska tehdä erittäin paljon kaikenlaista mielenkiintoista tutkimusta. Me tehdään LUT-yliopiston kanssa jotain, mutta kun ne vähätkin rahat, jotka pitäisi käyttää potilaiden hoitoon, niin niitäkin uhataan viedä, niin ei ole sitä, mistä voisi tehdä sitä hyvää tulevaisuutta. Mutta panelisteilla on, Hannalla taisi olla ensimmäisenä käsi. Joo, kiitos. Vihreällähän meidän niin kuin siinä sote-aluevaalien alla, meillähän oli varsin laaja ja edelleenkin voimassa oleva ohjelma, jossa on iso osin myös nämä kestävyyskysymykset ja se käsittää TKI-panostusten kehittäminen niin kuin tärkeässä roolissa, mutta on tosiaan just niin, että tässä vaiheessa, kun tämä hyvinvointialueet aloitti, niin tämä rahoitusvaje on tällä hetkellä niin mahdoton ratkaista, että sitten tässä keskustelussa on ollut tosi vaikea niitä miettiä. Sekä näyttää siltä, että kun se hyvinvointialueen liikkumavara on jätetty niin pieneksi,
Eli se ohjaus sieltä ministeriöstä on niin vahva, niin on todennäköisesti niin, että esimerkiksi hankintojen ja investointien osalta niin siellä hyvinvointialueella on tällä hetkellä aika vähän niin kuin mahdollisuutta tehdä sellaisia ratkaisuja, joissa olisi vaikka ne ympäristö- tai energia-asiat tai TK. Joku strategia olla. Kyllä. Innovatiiviset julkiset hankinnat käyttöön. Joo. No tässä on niin kuin mennyt tämän hallituksen aikana valitettavasti tosi paljon takapakkia. Eli siis viime hallituskaudellahan oli tämmöinen yhdistetty koko valtakunnan alueen niin kuin kestävien hankintojen tämmöinen keskus, joka kehitti, mutta tämä hallitusohjelmassa nyt lakkautettiin sen rahoitus, mikä tarkoittaa sitä, että pelko on se, että kaikki se kehitystyö, mitä sille tehtiin, niin se loppuu. Että tämä hallituskausien väinen tempoilu, niin kuin tuossa alkupuheenvuorossa just, niin se näkyy myös tässä. Mutta kestävähän olisi se, että kaikki ne investoinnit, mitä nyt tehdään, että siellä olisi huomioitu siis ihan taloudellisestikin näkökulmasta se energiatehokkuus ja muut kysymykset. Ja nämä pitäisi kyllä olla näissä keskusteluissa nyt vahvemmin, mutta ymmärrän kyllä, että kaikilla näillä hyvinvointialueilla on varmasti unettomia öitä nyt tämän rahoitusvajeen kanssa niin paljon, että niistä on vaikea puhua. Nyt kun ollaan tässä korkeakoulukampuksella, niin toki toivon, että niin kuin kaikilla hyvinvointialueilla on hyvät välit alueen korkeakoulujen kanssa, jotta sit löydetään niitä. Jokaisella niin kuin alueella varmasti on vähän eri asioita, minkä kautta sitä uutta innovaatiota voisi syntyä, mutta siinä pitäisi sit olla niin kuin tosi paljon sitä vuorovaikutusta ja se on varmaan tosi paljon ihan niin kuin tällaisista yhteistyökyvystä kiinni. Sulla oli jotain tähän vai? Ei suoraan. Se oli sitten Heli. Mä vaan tai on varmaan, mutta ehkä voi joku muu sanoa. Pellervo otti hyvän näkökulman esiin. Siis yksi ongelma tässä meidän sote-ratkaisussa on se, että siitä huolimatta, vaikka nämä sote-järjestelmät ja palvelut kaikilla omilla alueillaan on ihan valtavan tärkeitä, niin kuin Pellervo hyvin kuvasi sitä merkitystä, siitä huolimatta ratkaisuissa ei voida huomioida erityisesti kestävää kehitystä tai esimerkiksi elinvoimatekijöitä, vaan ministeriöstä tulee heti bumerangina takaisin kaikki asiat, mitä yritetään perustella esimerkiksi sillä elinvoiman lisäämisellä. Ikään kuin ministeriön näkökulmasta tämä pallo yritetään pitää ikään kuin semmoisena irrallisena ja mihinkään muuhun koskemattomana. Ja sitähän se ei ole, koska tämähän leviää tämä terveys- ja sosiaaliasia ihan joka puolelle. Itse pidän tosi rakentavana sitä keskustan esitystä, että nyt kun tämän uudistuksen myötä ja kun eri puolilla lakkautetaan vielä näitä erilaisia palvelukeskuksia, on ne sitten terveyskeskuksia tai jotain muita toimipisteitä, niin selvää on se, että ihmiset joutuu matkustamaan enemmän ja käyttää niitä kelakyytejä. Et jos ne kelakyydit annettaisikin, kelakyytikustannukset annettaisiin pompsina sille hyvinvointialueelle, ja hyvinvointialue joutuisi maksamaan asukkailleen niitä kelakorvauksia, silloin hyvinvointialueet joutuisi ja pääsis aidosti miettimään, että onko fiksumpaa jostakin Savonrannan Rönkönvaarasta kuljettaa 5 eri talosta yksittäinen mummo Savonlinnaan vaikka johonkin näytteenottoon, vai pitäisikö viedä joku pikkupussi, joka kiertäisi kylällä ja ottaisi. Ja tähän mä toivoisin Heikiltä kommenttia, kun sä oot nähnyt sen arjen, että se ainakin takaisi yhdeltä osalta sen, että ikään kuin rahat olisi niin kuin yhdessä lompakossa ja sitä yhtä tahoa voisi kiinnostaa enemmän se, että mikä kuluu ja miten sitä rahaa käytetään. Ja palvelut voisi kuitenkin säilyä. Mieluusti kuulisin sun kommentti. Se voisi olla yksi askel siihen suuntaan, jossa tulisi tämä yksi rahoitusjärjestelmä. Järjestelmä se on varmaan pitkässä tiessä kaiken kaikkiaan vielä, kun tiedämme, että vaikka Kela on valtiossa, niin se ei kovin helposti varmaan se asema muutu siinä, mutta tämmöiseen systeemiin, jossa ei voi siirtää kuluja toiselle, niin sellaiseen järjestelmään tässä pitäisi pitkässä juoksussa mennä, vaan se, joka tekee, vastaa kustannuksista myös. Ja toi on nimenomaan se avainajatus, mikä meidän pitäisi kaikessa pitää mielessä. Jos saa kommentoida sitä, että minunkin mielestä se oli tosi hyvä se keskustaehdotus, että aina joskus voi kehua muidenkin ehdotuksia,
siinä vaan nyt se, että nyt tuntuu olevan semmoinen niin kuin tahtotila tuo ministeriössä, että siinähän se voidaan toteuttaa myös huonosti, eli se voidaan toteuttaa niin, että se liikkumavara otetaan pois sieltä alueelta, kun nyt pitäisi saada niin kuin tavallaan alueelle edes jotain työkaluja, millä ne voi tehdä omia valintoja, kun nyt ei tavallaan ole sitä mahdollisuutta. Ja me tiedän, että vaaleja on tosi vaikea voittaa veroista puhumalla, mutta tämä oli just se ajatus siinä vihreiden maakuntaverossa, joka ei olisi nostanut niin kuin meidän kokonaisveroastetta, eikä sillä ollut tarkoitus niin kuin kattaa tätä niin kuin käppiä tässä sote-rahoituksessa, vaan se olisi tuonut edes pienen osuuden siitä rahoituksesta semmoiseksi, minkä se hyvinvointialue, kun ne kerää sen omalta alueelta, ne voi myös siitä päättää. Että vaikka se olisi niin kuin 1, 2, 3% niin kuin summa, mutta sillä ne pystyisi niin kuin tekemään omia valintoja, kun nyt kaikki lähetetään ministeriöön hyväksyttäväksi ja siellä sitten kerrotaan, että he tietää muka paremmin ja sieltä kaikki löysät sitten otetaan pois. Että jos he katsoo, että ahaa, nämä tekee täällä tehokkaammin, niin todennäköisesti se myös siellä katsotaan niin, että sitten se raha mitoitetaan sen mukaan, eikä sinne jää niin kuin liikkumavaraa, jolloin ei ole mitään niin kuin kannustetta tehdä asioita eri tavalla tai kokeilla erilaisia tapoja tehdä. Tai ei voi tehdä. Eikä voikaan tehdä, ei niin, voi että tehdä. sekin vielä. Että. Eli meillä oli aikaisemmassa sosiaali- ja terveysjärjestelmässä nimenomaan se tilanne, että meillä oli se liikkuva palanen, ja nehän oli se liikkuva palanen, oli meidän veronkorotukset. Eli kun kustannukset nousi, veroja nostettiin. Ja kantsii muistaa, että me Savonlinnassa ollaan nautittu väkilukuumme suhteutettuna liian hyvistä terveyspalveluista. Niin ikävää kuin se on sanoa. Ja me ollaan siitä maksettu meidän kuntaverossa. Nyt sitä vaihtoehtoa enää ei ole, että me kuntaverolla ikään kuin tarjottaisiin jotakin parempaa, vaan meidän pitää pystyä järjestämään ne muuten. Mutta haluan sanoa tästä sote-verosta, maakunnallisesta verosta sen, että meidän tyyppiselle alueelle se olisi aivan kuolinisku. Jos ei OKL-lähtö jo riittävästi ollut, niin se olisi lopullinen, koska meillä on kaikkein eniten Suomen maakunnista niitä ihmisiä, siis suurin osuus niitä ihmisiä, jotka eivät maksaisi sitä veroa. Ja meidän eläkeläisistä niin paljon on niitä pienituloisia eläkeläisiä, jotka myöskään ei maksaisi sitä veroa. Eli se kerääntyisi juuri sen harvalukuisen työntekijäporukan harteille. Eli jatkossa olisi entistäkin houkuttelevampaa muuttaa pääkaupunkiseudulle tai jonnekin muualle tekemään töitä sen verotaakan alta. Ja sen takia, vaikka siihen sisällytetään se, että koko valtionosuusuudistusta pitäisi muuttaa, niin väitän, että me pystyttäisiin siinä rahoituksessa myös paikallisiin kannustimiin tätä maakuntaveroa paremmilla keinoilla. Hanna oli vielä tähän. Joo, toisaalta tämä on just näin, niin kuin Heli sanoi, että se ei olisi oikeudenmukaista, että se olisi niin kuin niiden asukkaiden maksukyvystä kiinni, vaan siinä pitäisi olla nimenomaan sellainen elementti, jolla sitten ikään kuin tasoitetaan sitä, että ihan samoin kuin nyttenkin meillä on tässä kunnallisverojärjestelmässä kompensaatioita, niin sehän tietenkin pitäisi olla sit sen tyyppinen, mutta sitä on toki vaikea rakentaa, koska kaikilla alueilla on erilaiset intressit ja pääkaupunkiseudulla vastustetaan niin kuin aivan todella paljon tätä veroratkaisua, koska heillähän on sellainen tilanne, että heillä on nautittu aika alhaisista kuntaveroprosenteista ja he taas kokee jotenkin epäoikeudenmukaiseksi sen, että sitten tätä maksukykyisten niin kuin rahoitusosuutta tässä ikään kuin vahvistettaisiin. Mutta oma näkemys on se, että tästä tulisi nimenomaan sitä liikkumavapautta ja sitä valinnanvapautta sinne alueelle lisää, mikä olisi hyvä, koska niin kauan kuin se raha tulee suoraan valtiolta, niin valtio haluaa pitää sen rahojen käytön omissa käsissä ja se ei ole sen vaikuttavan rahojen käytön kannalta niin kuin paras mahdollinen tapa. Heikki. Joo, tämä verotuskysymys, niin ottakahan vaan, kun tämä menee eteenpäin, tämä rakenteellinen muutos tässä, eli nämä piirit ei tule säilymään tällaisena kovin pitkään, nämä hyvinvointialueet. Ja se verotuskysymys on varmaan vaatii, sen ratkaiseminen edellyttää suurempia alueita.
alueita, olisi sitä mieltä, että se 5 aluetta on sellainen, jota kannattaa pitää kuitenkin Juuri jollakin näin. tähtäimellä. Ja silloin se voi tulla kyseeseen. Ja vielä sitten tietysti siinä on monta kysymystä ratkaistavissa, se Kela-kysymys sinänsä ja kaikki nämä asiat yhdessä. Tää käytit sanaa valtio, tekee mieli nyt ihan yleispoliittisesti ottaa kantaa tähän termiin valtio tässä. Kerron lyhyesti, Kerimäellä järjestettiin tarinan mukaan aikanaan valtuustosoutukilpailut ja keskellä puruvettä vene kaatui ja kaikki valtuutetut vajos veteen. Ensimmäinen hukkui Kerimäen liberaali, kun se ei tiennyt mihin suuntaan se olisi mennyt uimaan. Sitten hukkui kommunisti, joka oli koko ajan suu auki. Sitten hukkui Kerimäen kokoomuslainen, jolla oli liian raskas kukkaro taskussa. Ainoa, joka pelastui, oli kepulainen, joka tarttui veneen laitaan ja huusi valtiota apuun. Ja nyt mitä me oikeastaan, kun puhutaan nyt valtiosta tässä, niin meillä on siellä tiettyjä instansseja, joissa pitää niin kuin vähän tehdä eroa keskellä. Meillä on ministeriö, joka on nyt se, joka vahtii tällä hetkellä tiettyjen lähtökohtien perusteella, jotka on varmaan osin sisälähtöisiä, osin vallitsevasta poliittisesta tilanteesta johtuvia. Sitten meillä on valtiovallan poliittisesti valitut elimet tässä asiassa. Ja nyt tietysti tekee mieli ollenkaan ottamatta kantaa, onko niinkö pitää tapahtua vai ei, mutta jos tämä hallitus kaatuu kesken oman kautensa, niin silloin tulee olemaan momentum, jolla voidaan saada merkittäviä muutoksia siinä vaiheessa aikaan. Jos olette vihreinä sitä mieltä, että tämä hallitus on aromipesästä, niin kaatakaa se mahdollisimman nopeasti tavalla tai toisella, niin jotkut asiat lähtee ratkeamaan eteenpäin. Mutta tosiaan tämä valtiokysymys, eli kun me halutaan, että nyt valtio tekisi jotain hyvinvointialueiden hyväksi, niin ketä meitä pitäisi puhutella silloin oikeasti? Joo, tämä oli ihan hyvä huomio ja kysymys, koska tässähän on nyt sellainen ongelma, että ohjaus just nimenomaan on siellä valtion päässä, eli niiden ministeriöissä, niin se on hajaantunut niin, että meillä on tietenkin niin kuin sosiaali- ja terveysministeriö, joka on substanssiosaaja, joka ymmärtää näistä niin kuin terveyspolitiikkaa ja ymmärtää sitä sosiaalipolitiikkaa ja ymmärtää niin kuin palvelujärjestelmästä. Mutta sitten nyt niistä rahoista päättää valtiovarainministeriö, joka katsoo sitä hyvin eri näkökulmasta. Ja osinhan valtiovarainministeriö suhteessa muihin ministeriöihin ja muissakin asioissa, kuin mitkä rahoitetaan valtion budjetissa, niin valtiovarainministeriö tekee siis oman laskelmansa, omat vaikuttavuusarvionsa, joka voi poiketa siitä sen asiantuntijaministerin arvioista. Siis olen törmännyt tähän samaan vaikka siinä, että halutaan lisätä poliisien määrää, niin sisäministeriöstä kerrotaan, että se maksaa tämän verran, mutta valtiovarainministeri sanoo, että me olemme laskeneet paremmin kuin te, ja me annamme vain tämän verran, kun heidän laskelmansa mukaan se riittää. Ja me luulen, että tässä sote-rahoituksessa on nyt se sama asia. Eli 2 ministeriötä, jotka tekee, siellä on varmaan fiksuja ihmisiä töissä molemmissa, mutta heillä on vaihtoehtoiset laskelmat, mikä johtaa siihen, että on vähän niin kuin vaihtoehtotodellisuus ja ei päästä niin kuin siitä eteenpäin. Eli lyhyesti ja sitten siirrytään seuraavaan aiheeseen. Vaikka taas mun lopetuspuheenvuoro, niin mun on pakko sanoa, että Heikki on musta sanonut 3 kaikkein oleellisinta ajatusta jo nyt puheenvuoroissaan. Ensimmäinen on se, että tulevaisuuden kuva on se 5 aluetta. Niin, että kaikilla alueilla on selkeä ja suora rööri yliopistosairaaloihin. Silloin me saadaan se perusterveydenhuolto ja erikoissairaanhoito puhumaan samaa kieltä. Ja se on ainoa tilanne, jossa myös sen erikoissairaanhoidon etu on saada se perusterveydenhuolto toimimaan hyvin. Lisäksi toisena Heikki sanoi sen, että yhdellä maksajalla pitää olla niin kuin 1 kukkaro käytössään, eli rahat samasta pussista. Ja se on oikeasti oleellista, koska niin kauan kun meillä rahaa tulee eri rööreistä, on aina jonkun etu pompotella asiakasta täältä pois jonnekin toiseen paikkaan. Kun se yhteinen etu pitäisi olla aina, että se saataisiin se asiakas nopeasti työkuntoon ja nopeasti niin kuin asiat hoitoon. Ja jo aloituspuheenvuorossa sanoit sen 3. termin, jossa mun mielestä Suomella ja Suomen terveyden ja koko tällä järjestelmällä on tosi paljon opetteltavaa, ja se on se hoidon jatkuvuus. Se meiltä puuttuu. Jos meillä nyt menee lääkärille tai fysioterapeutille, ortopedille, kelle tahansa, niin
Sisään ja ulos. Ja sen jälkeen ei mitään. Ketään ei kiinnosta, mikä se vaikuttavuus on vai onko vaikuttavuutta. Paranitko vai etkö parantunut. Vaan sit rupeat itse taas muutaman viikon päästä hakemaan jotain uutta yhteydenottoa. Kun meillä pitäisi se hoidon vaikuttavuus ja hoidon jatkuvuus olla nimenomaan se, että kun asiakas tulee sinne, niin sitten sieltä kysyttäisiin parin viikon päästä, että hei, nyt kävit täällä, miten meni, auttoiko se, onko oireet palannut, jotain jatkuvuutta. Ja siinä mun mielestä meillä on paljon tekemistä ja se omalääkärimalli auttaisi nimenomaan tähän, mutta toki se on saatavissa muutenkin, mutta se on niin kuin hyvinvointialueiden semmoinen jatkotyö, joka pitäisi saada hoitoon. Joo, pienen kaupungin ainoana korvalääkärinä voin sanoa, että tämä oli nimenomaan se, että kun tunsin ne potilaansa ja tiesi jo, kun opettaja soitti käheenään, niin tiesi, että tälle on pakko kirjoittaa se 2 viikkoa sairaslomaa, muuten ei selvitä. Mutta se on maailma, joka on ollut ja johon me ei välttämättä voida enää palata, koska meillä on niin paljon liikkuvia osia tässä. Mutta sitten semmoinen juridinen kysymys. Aluehallitus on vastuussa budjetista. Me ei päästä tilintarkastajan mukaan kuiville, jos ei me toteuteta sitä säästötavoitetta. Eli me olemme sitten jossain vaiheessa telkien takana, koska me olemme tehneet väärin virkavirheen, koska me teemme sitä ikään kuin virkavastuulla sitä budjettia. No, 120 miljoonaa on aika iso niin kuin näin, säästötavoite. No, jos me emme hoida potilaita, me hoidamme ne huonosti, meiltä velvoittaa laki hoitamaan potilaat hyvin. On tiettyjä asioita, joita me ei voida skipata, mutta jos meillä ei ole rahaa hoitaa niitä hyvin, me joudutaan vastuuseen siitä, että me ollaan laiminlyöty hoitoa meidän alueella. Siis, jos olette vastaavissa tilanteissa, niin kumman lain kautta haluatte mennä vankilaan? Hanna oli tässä ensimmäisenä. Niin, ne potilaat pitää hoitaa, koska kysymys on perusoikeuksista ja meidän perustuslaissa lukee oikeudet saada näitä palveluita ja siitä ei voi välttää. Sitten meillä on toinen, joka on niin kuin meidän paljon niin kuin heikompaa lainsäädäntöä, on tämä velvoittavuus niitä talousvelvoitteiden suhteen. Ja tässähän tullaan päätymään siihen, että näitä ei voida toteuttaa. Mutta sanoisin niin, että tässä tulevaisuudessa tähän pitää edetä niin, että ensin on tämä rakenteellinen alijäämä, siihen on löydettävä välttämättä rahaa, mutta sitten pystytään tekemään niitä uudistuksia kestävällä tavalla, niin kuin esimerkiksi Etelä-Karjalassa ja vaikkapa Kymenlaaksossa on pystytty tekemään, että kun se on riittävä aika, niin esimerkiksi 10 vuoden tämmöisen kehitysohjelman kautta voidaan niitä uudistuksia tehdä, millä saadaan Tuomo tuolla viittilöi, että meillä alkaa aika loppua, että pitäkää tiiviit puheenvuorot. Joo, tosiaan meillä on enää 5 minuuttia käytettävissä, joten ehdottaisin, että käytäisiin jokaisen tiiviit loppukaneetit, niin saadaan ajoissa päätettyä tämä tilaisuus, jos mahdollista. No niin, tiiviit loppukaneetit. Oliko mun loppukaneetti? Joo, sellaista ehkä olisin muutenkin sanonut. Eli tässä todella tarvitaan sellaisia kokonaisratkaisuja ja nyt tekisi mieli sanoa, että hyvinvointialueiden kaikkien pitäisi nyt ryhtyä oikeasti kapinaan ja kieltäytyä näistä, kuten Hannakin jo sanoi aikaisemmin, että kieltäydytään tästä nyhertämisestä niiden kauheiden leikkausten kanssa, jotka on pitkällä tähtäimellä ja jo keskipitkälläkin tähtäimellä ihan tappavia suorastaan. Niin, eli se, ja sitten kuten Heikki sanoi, niin vaihdetaan hallitus. Onko sovittu jo? Koska tässä on kyse niin kuin kokonaisesta yhteiskuntapoliittisista ratkaisuista, että nämä esimerkiksi ne leikkaukset, mitä hallitus nyt tekee, niin nehän osuu sitten joka puolelle, että nehän tulee terveyteen ja kaikki lapsiköyhyydet ja kaikki mahdolliset, niin nehän kaatuu meidän päälle. Eli tällaisia pikkuratkaisuja, mutta on sitten se ja oma lääkäri. Eli tiivis, ei savolainen. Siis huomaan olevanikin hyvin maltillinen ihminen, kun kuuntelen tässä Leenaa vieressä. 3 asiaa. 5 aluetta, rahat yhteen pussiin ja hoitoon jatkuvuutta. Kiitos. Ja Heikki, haluatko vielä sanoa jonkun? No tähän kapinaliikkeeseen on tietysti helppo ajatuksena yhtyä. Sehän ei ole sieltä Keski-Uudenmaalta kuin alueelta, kun se pantiin ikään kuin jo liikkeelle julkisuudessa tämä asia. Mihin se sitten johtaa, se on kokonaan tietysti toinen asia nähtävissä, mutta
Katsotaan, sanoi lääkäri ja katsoi. Kolmannen sektorin työkunnia. Kyllä. Kyllä. Kyllä, ehdottomasti. Kyllä. Hyvä, että tämä tuli Hyvä. esiin. Joo. Eikö se oli hyvä? Se oli hyvä lopetus. Kolmannen sektorin työkunniaan. Ehdottomasti. Joo, mulla oli itse asiassa hirveän paljon näitä kysymyksiä, mutta Kiitoksia meidän panelisteille, kiitoksia asiantuntija emerituslääkärille Heikki Pylkkäselle ja kiitoksia yleisölle täällä Savonlinnassa ja netissä. Ja me päätämme tämän tilaisuuden tähän. Kiitoksia. Kiitos.